Ja sen verran, mitä mä siltä olen ymmärtänyt, niin se olisi vähän niin kuin yhdistelmä kaikkia näitä kamppailulajeja. Eli siinä painetaan matossa, painetaan pystyssä lyön ja potkitaan. Eli saapa nähdä, mitä tämä viimeinen laji sitten on tässä. Ja vapaaotteluhan on siis kamppailulaji, jossa yhdistellään pystyottelutekniikat ja mattotekniikat ja toki paini myös pystyssä. Tänään meillä tulee semmoista, että katsotaan saman tien pystyottelusta, ottaa kiinni ottaa ja sitten vie sitä alas ja sitten jatketaan vähän mattomuus. Me mennään tänne päähän. Tuli uusia lajeja, mitä ehdottomasti haluaa mennä sitten myös jatkamaan. Oli huikuvaa ja tuli sitten testaamaan.